niin, siis Mubeksta sä taas terveen. Tervetuloa tämän CSGO-pelailuvideon pariin. Me oltais täällä Kipparin ja Maken kanssa pelaamassa Inferno-komppia. Tämä olisi tarkoitus laittaa kokonaisena. Katsotaan nyt kuinka ne käyrejä. Mun pingikin näkee muuten näyttää 200, kun mä uppaan toista videota. Hetkone. Fracture Collection, toi Galil on hieno. Tekki. Joo. Täällä on hienoja, ai että. Nähän on kaikki nättiä, pesarikin. Scoutti nyt, mä en tiedä, että toi scoutti on aika haastava. Se ei, toi ei oo hieno. P2-tonne hieno. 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 Toi AK on Legion of Anubis, tää on kyllä, tää on kyllä tosi hieno. Lessu hieno. Nää kaikki kyllä. Ja siinä kyllä nuo niin se on yleensä. Kun YouTubehan ainakin ennen se on rajoittanut, että sinne ei ole edes ihan hirveetä vauhtia saatu laitettua niitä videoita. En mä tiedä. Ja voi rauhoittua tuo pingi tuosta. Katsotaan kuinka meidän käyrä. Jos tulee oikein kova tappio, niin te ette tuu tätä näkemään. Eli jos te tämän näette, niin tää on mennyt hyvin. Eiku? Voissa välissä video. Ja nyt ollaan häviöllä aivan vitusti. No se. Sun pitää pistää tohon loppuun, Miika. Piip. Hello. Se. Yellow. Eiku hello. Niin se ei tarvi meikä. Piip. Piip. Se on hyvä siinä. Nyt ollaan aivan piip häviöllä. Ai sieltä tulee. Ai hitto. Oho. Joo, no niin. Wow. Siitä lähti hienosti. Ei kannattanut mennä B:lle. Mä en nähnyt kovin huoja tuli nattuun. En mäkään, en kerin. Tai siis itse asiassa siinä joku vilahti, mutta... No, ainakin. Tekemistä yksi. Ei vittu. Jaa. Sä oot yksi. No joo, ketään. Sellainen on ihan helppo. Kyllä ei mieltä kannattaa ottaa kuvas päältä pois. Ruskia. Voi no, Jeesus. No niin. Mä en kuule yhtään mitään. Täällä huudetaan ruskia. Meillä on vielä kaksi ruskia täällä, ei saa. Oho, hettyy. Oi toinenkin siellä! Osuit sitä vähän, vissi. Sitäkin! Jumaan keka äijä pistää! Kuole! Miksi se kuole? Miksi se kuole? Onko se joku muu? Onko niitä kaksi etäisiä apsia? Eikö hetkinen, niitä on enää kaksi jäljellä. Kyllä mun kaksi apsia. Mutta pommi on B. Ei, no varmaan B läpipä. Olettaisin. Siinähän se... Niin, niin lähellä! Ei himmetti, jep, niin lähellä, nais. Ois kyllä lähtenyt hyvin, kun ois vetänyt ässää heti. Niin silleen, että no Kipparin puolesta tämä voi jäädä kyllä tuvuun. Nyt otetaan Kipparille ohjat, että mennään me pois. Mä juoksen B:lle kovaa tekinkaa. Toivottavasti mä ammun jotain nassuun, niin mennään sinne. Tulee sitten pari rattia jalkoisilla aika äkäisesti. Joo. Ah niin, en mä meekään sinne. Mä meenkin A-taloon. Meidän äsken viime rullilla se tiputti siihen kolmen A-teella. Apseis yks. Joksi siihen portaille. Me tietää tosi hyvin, minkä ne aatittaa kyllä. Aivan liitä hyvin. Balkonin yks. Ai että... Ja paskaa! 11 tein siihen. Mä yritin olla kyykys piilossa silleen, että teet osu muuhun. Saa yhdessä ampua. Vittu mäkin tulta. Longil yks HP, yks HP! Pingi, se on vähän iso. Joo. Siin. Mulla on tää yhden HP:n syndrooma taas. Ja mulla on tää tällanen 200... Pingin syndrooma. Miten se on Mika Nettinen paskella taas? No, se on... Mä en tiedä... Ai se on... Tuo on muuten encoding overload. Ei hitto, lakaako tuokin? Eiköhän se... Mitä mullakin on? Näyttää pingin 70, what? Mullakin on 40, mitä vittua? On tuolla midillä, ai ai. Mullakin on pingin 40, on ihmeellistä. Niin joo, vielä kuitu vähän netillä. Pelataan jossain huonoa servoa. No. Okei, okay, let's go B. Onko se eteen vielä mahdollista? Servos on mennyt jotain vikaa, kun mulla on pingin. Katso vähän aikaa selkeä. Pitäkää meteliä siellä.
Ai ei, mä oon niin lovi, että tulee naatti, niin mä oon kuollut. Meillä on yksi saatu täältä, ei mitään juttua. Eikä mitä ne oikeesti. Se ei tee se kyllä. Pitäisikö mennä alle? Ei täällä pitää pommi jää sinne. Täysin spavoisia pommi on tää. One fight. Can you flash fight? No. No nii. Olkaa selkääs. Backside tipas. Okei. Okay. Se on kaukana, sen takana. Täällä tää ace, jos se saa sukki. Raksolla vai? No mä toinen raks. Right side. Oh, sait sen. Mitä? Mä tapoin sen. Sen. What? Ei munkaan kuva kyllä näkynyt, mutta tuota... Tää niinku se oli kuoliko ihan... Kuoliko sinne uusille se toinen? Joo. Kai. Juu. Juu, sä tapoit sen sit taakse. Nice. No, ei sano eissiä. Ei. Joo, kyllä tää tästä vielä. Mä ottaa kyllä klutsin tosta nyt, kun me ollaan häviö 0-3. Mene vaan. Mene vaan. Mene vaan. Mene vaan. Mene vaan. No. Mene vaan. No mä mein. Mennään apsiin. Tänne kuoli viimeksikin. Tänne on hyvä kuolla. Okei, tuu banana one meat pity. Okei. Oma! Jamma. Hyvin tää lähti, ei tässä mitään. Oma ampuma 91. Ei piru tossa oikeallakin lähe. Perkule. Ja sieltä oli tullut selkä. Napsi. Ai se on nice. Wow. Oliks muu vielä AK on siellä muuten? Ei, mulla oli Kalili. Ah. Jonne osta. Oho. Kana. Winner, winner, chicken dinner. No time. Ei sulla no on kyllä aika ammi suoksis, mutta kolme, niin mä tiedä kannattaako. Voit koittaa seivata vaan ja tähän vaan tai jotain. Älä si- Siihen jäät kyykkyyn. No mä kepeä. Maka tekee kontenttia. Oak. Ei paljon pehäisy, voi pehäisy paljon. Drop Oak. Vihulla on 4 rundia. Pitäisikö meidänkin ottaa yksi nyt? Kyllä me nyt jossain vaiheessa se saadaan. Se on nyt joku taktiikka pitää... Bell... No ei... En mä tiedä. Bellekään ei pääse. No B ei kyllä kauhean hyvin oo toiminut. Jotenkään kun ei oo kamaa. Melkein mennä alle kyllä. Katon, ettei oo puskenut tähän midin. Piru ku. Nähittää kamak kyllä niinku vähän turha hyvin. Hyvä. Tapoin A-työ. Tapoin banaanista. Mä täs harhautin täs vaan alla kanssa. Sä menen mennä B-lle. Longille ei näy mitään. Menkää vaan. Vai. Siis kukaan vaan. Mä tuun täältä midin kautta sinne. Mä ajatoitte molemmat ihan löysiä tää on farssi. Mä oon juu. 9 HP. Pääseks move? Mä tuun flankkina täältä. Mä tuun ravia täältä. Vedän tää vihreät vähän. City on, city backside, on. Backside. Mä et... Backside päästä oli varmaan. Siellä on yks. Jäi. Mistä ne? Saitti vai? Saitti. Niin, check banana. Mis? Yes.
did it. Nice. Good job. Very thank you. Mulle pingi 150. Itse asiassa yllättävän hyvin pystyy pelata, kun se on tasaisesti. Tiedätkö, silloin se on huono, kun se lakaa silleen, että se niinku ei ole tasasta. Niin, mutta kun se on tasaisesti toinen, tää on itse asiassa tosi hyvä. Sen takia ne ryssäkin pelaa hyvin jollain 100 pingillä, kun niihin ei osu, mutta ne osuu. Tää on oikein kiva. Tässä edus on jotain vihkaa. Puskeekohan noin midi, kun toi aina info. Puskee ilmeisesti. No jo lähellä. Hyvä. Joo. One more. So. Ui, tässä on kaksi! One more, one more. Jääkin. No, mä en nähnykään vihu. No sit tullut vähän nopeemmin, olis nähnyt. Mä en viittinyt pomminkaan lähteä ihan puskeen. Jos ois hävinnyt niin. Ekolle, niin... Sitten olisi saanut AK ja niillä olisi ollut pommi, niin se olisi ollut vähän vaikeampi tilanne. Mitä näette kahdella tiimillä se kuvatta? Niin joo, niillä on kyllä sama kuva. Mä kattoo. Joo, joku sama kuva. Onko näet kaksoset? Ei, mitä hemmettiä? Mä oon nähnyt ton saman kuvan jollain muullakin aikaisemmin. Ketä tää tyyppi on? Mä oon nähnyt tää aikaisemminkin. Kahdella jollain tyypillä oli kanssa joskus, kun mä pelasin. Toi sama kuva. Joo, mun AK on rikki tai jotain. Se jäi... Jäyrä piippu. Se ei pukaan tolleen. Tää animaatio. Mitä se nyt vetelee sitä rauhoittaa paremmin? Paska tuoki. Tuu mini, mä valon, I flash along. Sortilla! Siellä päällä, ehdi tulee ja longikin. Jätä siellä äsken. No niin, se älkää menkö graveyardin bossi, graveyard EVP. No, se on hyvä kun kävi näyttää pommia. Jos menee nopee B:lle, niin tää olisi hyvä. Näin, näin. Nyt kovaa, kun se botti istuu siellä graveyardilla vielä. Bottia bossi. Kottia bossi. Ampuilee. Mitä hyvällä sitä voi tulla? Osu päähän vissiin jompikun. Aha! Tää on aika nätty. Feikki plänttäis. Mitä tää on? Feikki, se on jo raksaa. Feikki plänttäis, ampu se. Niin, hyvä. Vika on bossi. Last EVP. Pakko pläntti ykköseltä yli. Tai. Tää hävis tän nyt, kun se ei pläntän. Pysykää kiinni. Ah, nyt se puskee nyt varmaan vihan. Ei, low short! Eikö mikä tää on? Onneks sai! Nice. Vihu oli vähän liian hidas. Vihu oli kyllä. Jos ois tullu vähän aikaisemmin. Tää on pro player, se on hyvä kun meitä joku vähän täällä. No niin. Saatiin rundi, jos tää nyt lähtis tästä näin. No meillä on joku ove rundi. Mä haluun nyt ottaa ekofrageja kyllä nyt. Onhan mennä 3 runia. No oli aviopuolus, aika hyvä. Olikos niillä rahaa kuinka äsken? Onko niillä nyt huono raha? Oli, niillä oli osta. Okei, niillä oli osta, mutta tappaa ainakin avika. Mä poraan tohon. Kiit, me ei tiippi ylittä. Toinen! Me ei taas ylittä. Tänään vastaan. Voi olla lähellä. Tulee! Kaks! Mua kentistä midiin. Mä katon vasemman. Ei, täällä on täällä, ai täällä sekundillä. On second. Ai vittu, tulee läpi. Okay, onks siellä kolme naattia? Mä tein siellä naatillakin jotain. Mitä mä tein? Mä olis lau. Lappaks toi ton löysä? Joo, ei toi kai löysä. Nyt kuole. Toi olis. Vanisaps. Mä tein siellä naatille jotain. Ei. Lau. Hyvin se vetää kyllä tää tuspin lätty. Okay. Osuitte siihen make. Mä oon ajatellut 26. Ylhä! Näin. Tää oli ihan hukassa. Se veti kyllä aika hyvin toi Tofaan. Se pelas voiton noille kyllä. Sen mä tiedän, että avikkaa mä en tällä pingillä silti kuitenkaan ota. Mä otan ihan... Pystyks... Mä okay. Muveksi heittää Dessu. Joo, kyllä mä ressun heitä. Tyy.
Pussikoida taas tohon apsiin. Se on siitä panin. Meidän asema. Mitä tuota pommia on? Oho. Meni yli. Siellä on joo. Sitten se avikalla ei lupa. Yks apseis bossilla, tos vasemmalla. Ei mennyt ylittä. Ei mennyt ylittä. No mä puskan tänne ylittä. Banana key. Se ei mennyt siellä. Vitsi, se oli mennyt tonne. Pelaatko se kreipi? Se oli mennyt, se ei kun partsi, tai mikä toi on. Niin. Niin se hukkapenkkien päällä. Eikö se oli siellä? Ei. Kyllä se oli siellä hänen siellä parvekkeen. Eli se voi olla siinä sortissa. En nyt olettanut siellä niinku avikattoa. Niin tossa vasemmalla. Mm-hmm. Mihin se on? Siinä niin, joo. Se on avi. Siinä se on. Kossi kuoli. Upsees. Heavy down. Wow. Oho, make, yeah boy! Ei, tossa on yksi tossa rappusilla. Ei kun ei oo, tuli kuollu. Ai ja. Toma oli silleen wow. Ehkä on mitä hieno. Toma on kaks kertaa nais nyt, kun mä oon mun kaks kertaa tommonen täpi heti. Nice! Harmi kun tota videon uppimista ei voi pausittaa. Tuo YouTuben on mun mielestä tosi vanhanaikainen. Luulin, että se on edes niinku joku fucking pausina. Mm. Ei tullu mikä hieno se mun talosta hyppi. Mutta hyvinhän tää menee tälleen, että mä oon vähän tälleen. Mä vaan tälleen. Yks tulee vastaan, kippari. Okei. Oli boost building, maybe boost. Yes. Okei, maybe boost. Yeah. Mä oon siinä upsellä, siinä rappusilla. Vasemmas päällä. Oh. Siellä oli kaks! CT, AVP. No niin. Hoppa, veti tuplat! Eiku. Eiku hä, ei. Joo, okei. Okay. Yks on ehkä osuttu siinä boilerissa, ei ookaan. 2v2. Joku ne 2 hv vs 2 hv, ei kai. Gobi. I have good flash. Taako. Se sanoo I have good flash, make menee valo. Oli hyvä valo. Toimii. Oi, te ootte kummakin lovia, 5-13. Ei mitään hajua. Ei tietoa. Tää kattoo CT, ei ainakaan CT, plänä. Go plan. CT. Oro! Hyvä. Onneks se missas sen sotia tää otti sit. Jee. Jep, meni mut aika vierestä. Kehä? Et saanu irokee siis entään. Pesari, eikö se on niinku lagaavien ryssien tehoasen? Haulikko on kova tonne pidi, banaani. No joo, mutta eikö haulikko on lagaavien ryssien tehoasen, niin mä koitan. Eiku, vaan tää pesari. Lagaavien ryssien viipulle. Mit me ei pusha. No. Sinnekö mennään? Lapsilla on ainakin tossa. Toinen osuus tuli sikana talossa. Tossakin oli, ei paskaa. Siinä ovihuoneen. Oli slow apps. Mä meen kattoo sitä ketun vittu. Wow. Sehän pitäis olla, one is still low. Tää on meidän, tää on niin meidän tää rundi. Pakko. Tappoks tää 2 banaanipuskia? Muako se valottaa siellä?
Miss? Mä usko, että tuolla on mitään. Mä olisin vähän spektaille. Last ei, sight! Ei tällä ainakaan veho. Nauskoopi. No toi oli... Okei, toi oli ehkä epäilyttävä, mutta se voi johtaa pingistäkin, mutta se ei edes näkynyt mun kuvas. Ja se vaan noskilla veti. Mulla on taas tää syndrooma, että mä teen noin 1 HP, siksi noin 2. Thanks. Mut nyt sentään alkoi saamaan assisteekin. Harmi, niistä saisi saada jonkun 50 rahaa ainakin noista assisteista. No niin. Avikallakin saa. Tää tulee varmaan naati. Pläsin banaan. Mennä vaan. Mä tuon vaan kippeli sinne. Mä voin piikkaa sen kippeli sieltä. Tossilla. Purkata. Kuol ei! Minus 68. Boost. Ai ehkä jota. Otetaan tulta tohon noin ja mennään sinne. Nää on tuolla B-läpeistä. Siinä graveyardilla pelastaa aina, siinä voi olla bossi. Suomalaiset haitaa aatannut. Ja oliko siinä bossi? Oli siinä bossi. Kyllä, se on niin vaikea tappaa, jos bossi pelaa graveyardi, jos ei se missaa sitä ekaa sottia. Miten sä missaat, kun sä hiivit talosta, niin... Niin on. Se on aina, että se bossi voittaa, ketä pelaa graveyardi. Meni, sä kyllä, onks se grillille? Okei. Vähän huono tilanne, niitä on 5. Niin ei oo yhteen saatu alas vielä. Jaa, semmonen. Se kävi siinä kekkulemassa. Kävi joo. Joo, meille. Melkein save vaan. Tässä näy näin paljon aikaa. Jos toi ei olisi osunut muhun sille bossilla, niin sit olisi voinut yrittää, mut... En nyt enää 36 HP viitin lähtee. Te vaan saa kuolla. Ihan outoa, niitä on 5 ja ne ei hae. Okei, no ei se. Ei se. Teepä nyt ei kuulukaan. Ei. Mulla ei ainakaan rahaa. Hei, tai pyytää droppia. Heittäkää dessu tolle. Kaikki heitteli. Mä tulin vaan katsoa, että mitkä bileet teillä on. Se ei mua kutsuttu. Pysi jättää pommin tänne piiloon. Yksi ehkä talos. Sä mitis tuli lähellä? Puskenut vai? Niin ei yks sekundis ainakaan tossa nopealla vilkusta. Älkää! Toi näki mut vissiin. Mä pelottaa vaikka se B vähän. Kato sinne. Siellä on avikin voi passa. Albert flash. Sorry. Balkonilla avikasit. No, no sinne ei kannata mennä. Ja se varmaan pelaa taas sitä Grave. No, no mä mennään longin kautta. Tässä mennään two heavy piece on A. Vamo. Tässä mennään longin kautta. If you go long. Kiitos. Peittää sitä. Pitis bossa. Ei se ei. Mä paisin tulta. Se on jo tossa alapuolel. Niin on siinä alla, jep. Under the... Onks yläpuolelki? Banana, sorry. Vit. On vaan on sait. Meet maybe. Siitä. Yks on osuttu. Mis meidän pommi on? Siis se tippu siihen alle. Ihan aika lailla saitin eteen. One on sight. Yks kopeilee täällä jossain. Miks se... No on molemmat longille. Kaks longille. 6-1 ja 8-6 tehty. Niitä on kolme. Mulla on tää syndrooma taas. Sense. Tää on tyhmä vihu. Älä kuole. Oi. Make, oliko kuumotus, Make? Nyt haastattelu. Oli kuumottiko yhtään? En mä tiedä, sydän hakkasi.
Ostakaa tekit ja smoket. Oho. Nää ihan täysi. Mä menen ihan no, täysin. Mä menin full bar. Älkää heittäkö please mölliä sinne sit. Tuu. Minne? Ei. Mä, mulla on smoke, jos tulee mölli, mutta mihinkään spell? Okei, tulee naatti tohon, niin tupla naatti. Oh, sorry, sorry. Taita raden, 64. Let's go, let's go. Backside one, backside one. I don't know about CT. Backside one. Vittu, sieltä ne tuli. Backside one. Seläs yksi osuttu. Mä olen blokin. Se on ihan löysä. Meni mun mielestä rampille. One mid. Joo. Ui hitto, tää vetää no, täällä. Startti laittaa kyllä. Tää on kyllä niinku. Vain banana. Tää on eläin. Joku tää ei näytä koodarilla. Sieltä se nyt häirittyykin. Tuleeko Raksalta? Jos tulee Raksalta, niin... Okei. Ei. Ei tää... Ei sillä ennen mikään ajatellut, että sillä VH olisi ollut, kun mitä on spektannut. Se on vaan hyvää. Ei niitä hyösi. Ei pers paska. Oli vähän häiriö. Nice try, it's okay. Näytän joksiseen, kun se ampui teidän vihuja. Mutta kun ei oikein ollut varmuutta. No, no joo, silloin kun se ampuu. No joo, se. Tikarundi. Pelaan Kalili ja Dessu. MB7, siitä ei lopu paukut heti ja pitää muistaa vaan pelkiä. Edes mulle Kalili, jos sinä tämä. Onko tää Kalili pitkästä aikaa? Kalili on yllättävän hyvä kans. No tarkka. No. Midi havi. Se meni tylittää säätän. Ei hitto tossa ikkunalla, se fucking balkoni ikkuna, ei perki. Kato se, että mä katon koko ajan tätä, ettei sillä vittu. Se on möllitty. Hyvä. Huono. Mä pysin tuleen sinne, missä ei pakko tulla ulos. Itse kun ei tiedä, onks nyt bossi, se on aina siinä graveyardilla, jos ne pelaa bossi. Niin sieltä ei uskalla vaan menneen. Mulle, oota mä tuun tästä shortista vaikka sit. Joo. Oliks siellä on? Ei. Avaa valon tähän ovelle, et se... Sit se... Se oli siellä nurka. Se oli longil, mut se ei kattonut, mut sit heti kun mä lähdin sorttiin, se katto yllätys sieltä longilt. Mä ketään sun rundi. Älä tee. Nyt lentää vielä mölli siihen boilereen, että älä nyt vaan tuu siitä. Siin se on. Ammut sen. Se on ihan lähellä. Prefere. Oho, midiin kattoo. Okei. Okay. Okei. Okay. Kolme enää. Siin. Siinä vaan se. Archi, Archi! Varmaan yksi Gravel. Tai sit ei. Sit aletaan tiputtelemaan. One navy B, one. Okei. Toivotaan tiputtelemaan. 20 checkkaa. Mikä rundi? No tein. Ei mitään, kanan tulee sieltä silleen. Ai paska. Tähän nää haluu pelaa. Pitäis mä stäkkää kolmelle granaatilla tonne B:lle. Mä vois juosta pois sieltä, jos ei ne tuu. Tai voin mäkin jäädä sinne. Mä otan ainakin yhden granuja kitit meille. Mä otan kans granuja kitit. Mikä ainakin heittää banaani. No niin. Mä tuun heittää. Jaa, no kun vaan kehittää. No mä heitän, jos ei teidän naatit tapa, niin sitten mäkin heitän. Mä heitän muuten, mä säästän. Finland, hold B. Sille Finland, hold B. Katoa. No mun oma ei enää tappanut. Mä ajattelin, että jos mä heitän sitten vielä myöhemmin. B-pommi, eikö A siis? Itse ei, siis A siis. Niin. Joo, se on alle jo se pommi. One clear. Tyli plantti. Pasketus. Tulee yhtään näin. Ei plantti, kun me vissantti. Vissantti kyllä se on. Medicine. Vissantti vetää tää niin lähtyä, ettei näytä kerkiä mihinkään. Ei, mitä sä tekinkin?
Kyllä tää nyt arvailee. Kyllä tää nyt arvailee. Mistä tää näin osaa arvailla? No, ehkä silloin pelitietämistä. Kyllä tää nyt arvailee. Mm. Ja oho, se olikin siellä. Maybe beside. Niin. Oho, se olikin siellä. Ei, kyllä se voi olla aivan, että se on vaan pelannut tätä niin paljon. Don't push banana, please. Mäkin sanon tämän. Mutta auto, että sille on ääniä tuolla kaverilla. Siinä kun sitä defattiin sitä pommiin, se oli kuullut sen tunti sitten, että se on mennyt saitille ja se ei tajunnut, että se oli siellä. No se ei. Ehkä midirykä. Maybe midrush. Midrush maybe. Mä tää aiet esiseen johtaa sanoa, että ei midrush. Apsiskin on, apsis on. Kippari. No? Ennen kuin sä sanoit, että aie oli täällä, että maybe midrush. Ei varska. Tää ties. One more, mistä tietää? Kyllä tää tietää. Se varmaan luulee tätä mun tekin ampumista. Se kääntyy, no, meni katsoa Foxhouliin. Kuuliks sä ton vai mitä hemmetti? Mä kun se hiivi muista. Kyllä tää tietää. Ei kai sillä mitään oo, ei sillä voi olla. Ei, oma meidän omat ei kooda. No, tässä pelissä pystyy koodaa ilman koodejakin, niin pelin omalla VH, kun vaihdat Filun nimeä ja vähän jotain muuta teet, niin näet seinien läpi. Maybe it's me. Okei. Okay, kattelee seinällä. Maybe it's me. Jep. Tää oli seinässä kiinni vittu kulmassa. Maybe it's me. Ota mä valon. Midi Sonilta jo. Siinä on joku. Nähdään. No, mut me ollaan tota niin maalaisjuntteja, että me ei osu tietää mikä häksy. Vai vittu, mistä tuli videolle. Onks oo? Hui helvetti! Apsissa on tullu 20. Meni sekunnille päin. Mä tuun täältä veeltä. Steps mid. Long tree! Siin on make! Näköjään, juu. Se tuli. Kyllä meidän visfatti saa. Ohto sana, maybe plant. Tää nykisi katto vaan seiniä, tos näet se. Joo. Hyvin se otti sen siitä. Se on kyllä pysähtyy välillä. Silloin onko se hidas? Ei, sillä hidas hiirikää. Mä seinin kotteli siitä. Se venaa, että se longilta tulee joku, mutta se ei tuu sieltä. Se longilta varmaan on joku, sen takia se menee tästä tänne taloon. Kun se ei halua, että se tulee tästä shortista sitä selkään, kun se ei puske. Täällä kattelee. No tuo kuuluu. Saitilla varmaan joku vielä, kun se... Onks longilla vai? No, mitä se tekee? Ei ai. Mä tästä... Miks kuoli? Olikohan siellä tosiaan saitella? Viru, onko sillä? Ei kai sillä mitään, no ei kai mennyt niin luulla. Mä tiedän, pitää vähän seurailla sitä. Nii. Oho, joku jää on. On se kumminkin mukaan lepottaa samassa nimissä onkin. Aina huudetaan, että vihuilla on. On. Ei päänny sitten meidän pelissä vihuilla seuraava sieltä koodaamassa. Kyllä tää tietää. Ei riittäkään mille tää menis. Koodit sanoo ihan jotain muuta. Mä ketun pois. One map second mid. Come to site. Come to site. Tää on joku, et ne rykää. Ei täällä on meillä monta. Jotain. Vieläkin yks ääni. Okei. Okay. Info? Bomber B. Yes. Mitä vai? Auuu! Se oli sinä! Selkähän vielä ammu. Joku säikää. Pirun nilki. Tupakka. Ei ookaan. Kato mikä, kun mä olin näin tässä piilossa ja nousin ylös, niin siinä vaan menee äijäni.
Mua 8 assistia, tää menee aika hyvin. No joo, on sää ressu. Kyllä mä sinnekin teen, niin no kyllä mä sitä ammunkin. Ne oli ihan ihmeissään, kun mä tulin siitä smoken takaa. Silleen whoppaa, ja iso pingimies tulee. Big Bing Man. Jos nyt sais frekin. Äsken sai vaan yhden. Mä en sano yhtäkään. Mä sain 2.5. Heitetään snaatit sinne nyt. Mä heitän möllykin. Vittu, sinne menee nyt toi paska. No ei, varmaan tuu. Mitä? Okei. Se muuten tulee oikeesti läpi vielä. Ui. Vaikka. Oblje. Mikä? Mitä oblje? Vittu, mikä vaan. Mä rihuilla. Mun bad. Long, yes. Mitä kattelee yli seiniä? Long, yes. Vittu, tää on tulossa sinne jo. Plantti all. Tää antaa planttiikki. Jail. Mikä on jail? Varmaan siinä. Onks se midi? Eikö pitti? Se on. Tämä graveyard. No tässähän on noita, mutta ei tää nyt mikään jaili oo. No, kai sitä, no. Ehkä joku kutsuu sitä jailiksi, mistä minä tiedän. Nyt tuu. Koska toi, että ihan vaan tota, en tiedä. En minä ainakaan mitään pane. Mä kyllä vielä osaan. Se pitäis kattoa jälkikäteen sitten, kun itellä on VH, niin kattoa sieltä jälkikäteen. Oho, kutotellaan. Meitä tulee taas 3. No, se oli kutella. Vähän jotain muuta, mitä tässä pelissä pitäis tehdä. Tässä ei pitäis harrastaa tommoista tota ryhmäliikuntaa tossa. Ei te kai ette nyt sellaista. No ei me mitään. Joo, no, en mä vähän vaan lipsahti. Ja varsinkaan kun sun agentti ei ollu edes nainen, vaan se oli mies. Sekin vielä. Maybe second meet. Maybe second meet. Kata ku tuleeko. Kata ku tulee secondi. Jee, foxhole. Sieltä. Mä peruutan. Ei vitsi, nyt no. Mä vaihdan alle. Samasta potista yhdenkaan, että tota longi on tyhjä sit. Voidaanko mä alle? Steppei tää short. Mä vaihdan alle. Hapsi. Miksei toi omat? Se on ihan valos. Joo. Oho, se päästi. Siis se ois voinut tradea tossa, kun mä heitin mölliä. Joo. Se sai ihan valoista. Onks tää, eikö se ole shortti? Täällä on 6. Mikäs toi shortti? Shortti on tämä. On siellä vasemman. Toinen. Täällä. Ei, mihin sä katoit äsken? Tänne. Tää on oikein. Siellä, se on shortti. Se on longa. Minä on B-llä. Hit B. Sille, maybe B. Mä oltais kyllä saatu holdattu toi A, jos toi oma ois jeesannu mua. Mä ajattelin, et se kattoo sitä shorttia, mutta eihän se katto. Oho! Okei. Jaa. Oliko se mennyt jonkun boksien päälle, siitä näkee. Mä en tiedä. Tai ainakin tai tuossa, jos on varmaan ollut. Koolas, että se on siellä jossain fountainin päällä tai jossain päällä, kun se ampu. Mitä kirjoja siellä on? Harry Potter puu. Satu tuokio. Harry Potter puu. Tämä on hieno taulu. Mitä? Mä en sieltä tuli vielä joku hake. Tää ties se vois. Tai varmaan toi sen kaveri koolla, sit venaat vaan siinä, että sieltä tulee. Joo, se on semmonen peli, se on semmonen homma. Oletko kattoo tervet ollaan? Ollaan. Jaa. Jop. Hello. Tää istuu smokes ja ampuu tonne, okei. Okay. Ei tullu sitä, että se olisi smoken läpi ampua. Se kuoli. Toi Tofaa laittaa tää smokki. Se laittaa kyllä smokkiin aina. Vitti mutki. Apps one. Apps. I go away. Orange. Mä pidän. Stay B.
näistä. One more reps, one more. Maybe mid, purple. My bullet. Siltä kuuluu taustalta. Venäläisilläkin on varmaan kesäloma. Tuo tos oikealla. Kuolis vaikka. Siellähän oli! Tofano, mid AVP. Banaanille varmaan meni. Mä oon kemmen B:llä. Joo, banaani, joo. Oh, ei, no niin sai vaan. Mun ampuma tyyli. Nappi pohjaa. Kootsi Mari laittoi. Kootti pisti tuli. Mä olin ihan varma, että se kuolle. Mä hävitän toi kojo. Rundi vien. Ei, mitähän se yrittää. We are out of here. Grenade out. Ei tuu mitään waterfalli. Mikä se sanoo? Sekä et mit. Eps. Eps. Yes. Siellä. Ei näy kyllä mitään. On tuolla kaukana. On siellä pit! Niin. Osuikko? En... No tossa. En yhtään. What the fuck? Kun ne vaan saisi sitä asetta siitä. Mä olin yrittäjä hakea. Check lank. Check lank. Eps. M4, Vision 4. Come down, eh? Nice, steps, steps. I respect that. Good job, blue, yellow. Good job, blue, okay. Davai. Onks pommi siellä? Joo, shortis. Kiva kuitenkin, kun puhuvat meille englantia. Mit? Mä otan Essin tästä nyt ekoa vastaan. Ota vaan. Yks on boilers. Okei. Mä oon tosi kärsi tosta. Maybe he jump over. Tuo upsellä. Spoileri. Nice. Tuon upsellä yks ei tää saa. Let me ash. Nice. Ace tuli sieltä. Yeah. Nice. Cook. Hey bro, nice cook. Nice cook. Big cook, yes. Ei hitto, mä en sano suojaa. No. Mitä suojilla on engissä pysytte ennenkö? Ehkä. Aina pitää käydä laittaa graffiti tonne seinään, niin sit osu. Mäkin laitan tähän jailihin. Ysi jo läpi, ysi läpi jo. Fuck. Ja pei. Fuck. Onks grillil tyyliä? No, fightin jo. Paita grillilikin. Mulla on sellainen nappipohja-ase sinne. Niin. One is low. Onko se siinä? Minä se on? Can you boost me green? Can you boost yes, me green? Yes, yes, yes. Äkkiä se. Ei vittu, smoke hälvenee jo. Uusil yks. Ykkös, uusil. Uusit, uudet jäi. Grilli. Oh, left side. Siin grillillä on yksi vasemmalla heti. Herkulee. Olis pitänyt prefiä. Siis toinen oli. Oliks se banaans? Oli tos kun nurkossa. Tos banaani nurkossa. Olis pitänyt vaan prefiä. Mä en kyllä tarvi mitään. Saa mennä nyt tää pingin piikkiin, mutta mä oon nyt yhdessä. Tää vaan rundi. Mid one. Banaani voi pusket tos tulee nattia. Pitäisikö mun tulla jos? Tavua CTC. Flash. Argo B. Tää on midi tyhjä, on se varmaan B. Toista se. Bet Molly's on me. Joo.
Wait. Herttää rotaa. En tiedä. Three rotating mid. Mä en pysy rotating. I'm listening steps. Mä tein vaan 15. Tähtäin oli päässä. Oh, no hint. One is low, short, 2 HP, 2 HP. En mä ymmärrä. Mä en tiedä. Antakaa mulle 10 assisti, sit se on 2 HP. Se olisi sorte. Tää on teijä. Voi olla boilerissa sit, kato boileri. One half. Se on talous vissi, eikö se ollu? On side half. On 2 HP siellä. Siinä takka, ei paska. Extreme. 12. Tää Tofaanikin on kyllä hyvä. Farma oli 2 HP. Farmaseutti. Mut se oli upface bios. Jos toi oma mikä oli alla olisi osunut siihen yhden kudin, niin toi olisi voitettu toi rundi. 3A, 2B. Eikö se ihan perusta kun... Niin. Tää olisi kyllä pakko viiän melkein. Mun pitää pelata tai... Istutaan loppuun asti. Niin. Come to site. Next step. Mitä se sanoo? Ei. Oh yeah, what the fuck? No pingin piikki menkö, mutta... Don't pick up next time, please. It's a guys. It's a long, short, steps. I'm keeping, Tää yks on oma osaisen. Koko äkkii tänne, stäkkii tänne nyt. Ole vaan. Nyt se longi tappaa mut, kun ei siellä ollu ketään. Vittu. Tää on tää pläni. Niin ne katot tätä saittia. Plänää tonne vasemmalle. Pläntti, mitä tää tekee? Ei tää on hyvä. Vittu, poidaan. Short. Oho, nyt oli aika täsmänä. Tää on pakko viijättää. Ihan pakko viijä. Se on sitä paitsi lovi. Se on kertaa longilta selkää. Katsotaan, onko se leveä. OK. Siis... Ei joku, sillä joku koodaa tuolta nyt kyllä. Siis tommosia ajatuksia, että kun joku kääntyy puoleksi sekunniksi, niin joku tulee aina. Joo. I check mix. Siis toi oli niin lottovoittoajatus. Tuli instana. Oli toi Miika mun vuodesta pelle. No, mä we start win, yes. Tää on pakko viiä. Joo, mä en pakko viiä. I rush with P90 pre-firing in B. Yes. Or not? Okay, no. Flick on banana. Second bait. Don't push. Mä smoken sen. Pelaa tän mut positio. Joo. Maybe it's purple. Smoke B. It's two guys at least. They have taken some good damage. Jääkää joku sinne sit. Ne on ottanut hyvää elämää siellä B:llä kyllä. Tää oma on valoista. Raksalle mölliä niin perkelee. Miks se peruuttaa sieltä pois? Tota no, ei saisi ikinä tehdä. Sinne tulee mölliä niin sinne tulee mölliä monta. Ja smoke. Nää pelaa. Tää on toi ilmatteeks noille. Ei se on B. On. Plant. Left side. This is a bomb. On site, on, one on site. Siellä on. First boxes. Sieltä. Fuck my dick. Mitä? Pesarin lampu mut tonne Raksalle päähän OK ykkösiltä. Oliko ees mun pesari? Ei varmaan. No nyt pitäis viiettää ja kunnolla rahaa. Time out. Otti time outin vielä. Katsotaan kuinka paljon tuo video vielä menee. Eikä... Come on. 5 minuuttia jäljellä. 94% ladattu. Come on! Just kun tää peli loppuu. Niin... Silleen. Tää videon nimeksi tulee varmaan, että suuri pinginen peli. Mm. Ois lohko pelillä jo 200. Kyllä mä oikein vähän ihmetin, että miksi mulla on pingi noin vitu iso. Joo, tää on niin. Vähän joku huonompi servo.
Se pitää olla näille ruski. Mitä sun tukalleilla on tapahtunut? Mitä se on tehnyt? Mä ajattelin vähän sun muotovaahtoa. Mä ajattelin muotovaahtoa päähän vaan. Vissiin pitää ottaa Muveksin videon kuva. Onko sä ottaa muotovaahtoa? Jolla, kato tänne. No, silloin kyllä aika. Vähän kiharakökkärä. Kiharakökkärä. Mikä vittu on kiharakökkärä? Niin, ei niin, että ei ainakaan suoristiinta keitetty vissiin. Ei joo. Haps. Very good hiding, yes. Haps. Tuli mitistä savua alle. Sitten Haps. Ne tulee sinne, kun me ollaan B-llä piilossa. Jeesi! One more mid. I check Haps. Boljar, guys. Boljar. Mä sain vitsi hyvät damat siihen, kun... One more reps. Reps. Yes. Viikaa. Mä check Balkanen. Oh, sorry. Ja se on Hapsissa tosiaan. Helppoa ja kivaa. Pakko kattoo, mä sain ihan sikana asisteja tosta vaan. Mä oon 12 mä tein 50, 48, 44, 717. Jokaiseen vihuun osui. Ihan hyvä granaatti siihen midiin multa. Just oikee se aika. Suoraan jalkoon. Paljon. Oho. Ois vielä enemmän, jos joku ois tappanut niitä 10 ja 2 OP, niin... Mieti, kun ne olis frageja kaikki. Niin. No, no, I just wait if they push from Molotov. There's bomb it's on like the second. Like... Okei. Okay. Mitä ne ekoo 14 rundi? Ne haluaa olla tasapäin. Eikö se oli bad? Joo, mutta pommihan oli... No nyt menee varuuksi. Second mid. Yes. Hyvin ties mountus. One more. Ai smokeas. Minuutti kyllä aikaa lähti. Se on yksin. Last reason for. Talossa! Hyp, second mid, going foxhole. Menee foxholeen, mun mielestä saattaa mennä B:lle. Kato sitä ketun vittu. Wait. Venaa siihen, se voi tulla siihen vielä. Hei dude, ei mitä? Wow, nice. M4. Yes. Good pin. You can have it. Good pin, no? Toi tuli taas ihan tautisella ajotuksella, toi mikä tappoi mun muuten. If you want. Go by guys, go. Mitä vitsi, käännetään me tää pelin voittoon vielä. No, ainakin tasuri. Mä se on varmasti. Tasuri, että... Maake ottaa nyt sit fragin siitä midistä. Sen mä sanoin, että ainakaan mun niinku puolesta ottaa. Lekattu. Näkollista. Lekattu yks. Bossilla. Second mid. Mistä toi tietää? Toi huutaa second mid, se kattoo vaan seiniä taas. Info. B. No sounds. Okei, okay, okei, okay, one sound, smoke. Mitä vittua? Toi varmaan lurkkeri. Mitä tää tuli nappi pohjassa, saatana? Steps, one step safe. Voi olla lurkkeri. Se voi olla B toteutus ja täällä on vaan toi lurkkeri. Mä pleitän. Se on yks teillä oville kattu bossilla. Mitä mä oisin tehnyt? Middle one. Mid. 82. Steps and mid. Tofa on 82. Steps mid. Guys, it's A. Joo, protect me. Meillä on sankarit meidän hengissä. Voi kääntää vielä. Kato vaan naa, mä kato longi, mulla on longi. Jäsi. Tuo tulee. Tämä torros vaan, kato sitä. Mihin se oli pitti? 2494 tehty. Vittu kummakki oli yhtä aikaa siinä vielä. Niitä on 5. No tasari. Ei tää voi saada kaikki. Ellei tää laita jotain. Mä en usko. Tasapeli näköjään sitten ei tää tätä lutsa. Ei kyllä varmaan. On pojalle vähän painehia. Siitä olisi siis smokeis olleenhan kun sen olisi näkynyt jalka äsken.
Mikä siinä? Ei sit tuu. Vai kuoli. Tää ajatus. Oho. Ei kyllä tää ihan vielä. No aika nyt tää on vähän. Ei. Sorry. EG. Nice try, nice try. Saatiin tasapelis rojaa. Se on mäkin puolipuolta. My pingveri good has been, but now it's okay. Mun väksi Terminaattori, suin pääsuma pysähtyä. Silleen, nyt oikeesti kun peli loppuu 60 fingiä, hello! Mun väksi Terminaattori, suin pääsuma pysähtyä.